Tervetuloa Soltakin rakkaudesta digiin podcastiin. Mun nimi on Minna Ruusuvuori. Me Soltakissa uskotaan digitaalisuuden voimaan ja sen tuomiin liiketoimintamahdollisuuksiin. Mitä digitaalisemmin yritykset pystyy tulevaisuudessa toimimaan ja palvelemaan asiakkaitaan, sitä paremmin ne menestyy. Juuri siksi me Soltakissa rakastamme digiä. Hei, tervetuloa meidän ensimmäiseen Rakkaudesta digiin podcast-lähetykseen. Tänään me käsitellään aihetta Kiss My PIM. Mitä ihmettä, mistä PIMissä on kyse? Mun kanssa täällä Soltakin pienessä ihanassa keltaisessa neukkarissa istuu tänään Jussi Rumbin ja Janne Rantanen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Hei, aloitetaan siitä, että ennen kuin mennään siihen, mitä ihmettä PIM on, niin ketäs ihmeitä te olette? Mun työkavereita kyllä, mutta kuulijoille, niin aloita Jussi, minkälainen tausta sulla on? Joo, eli nimi on Jussi Rumbin ja nyt tosiaan 1,5 vuotta Soltakilla. Mulla on noin 10 vuoden kokemus ylipäätänsä niin verkkokaupasta retail-maailmassa, eli on ollut asiakkaan ja toimittajan puolella toimittamassa verkkokauppoja ja niihin erilaisia ratkaisuja. Ja sitten tosiaan nyt viimeiset 4 vuotta oikeastaan niin on tämän tuotetiedonhallinnan eli PIMin parissa työskennellyt ja siellä tosiaan erilaisia teknologioita ja ratkaisuja, mutta nyt viimeisimmäksi sitten keskittynyt Soltakin tarjoamaan sitten. Joo, ja mun nimi on tosiaan Janne Rantanen noin reilu 5 vuotta tehnyt näitä hommia ja tosiaan verkkokauppa, vähän niin kuin Jussillakin, verkkokauppa taustaa aika vahvasti ja viimeiset 2-3 vuotta aika pitkälti tuotetiedonhallinnan parissa mennyt sitten ja aika uusi kasvo täällä Soltakilla, että tosiaan tässä starttailu uraa täällä vasta tuossa muutaman viikon ajan ja mukava päästä mukaan ja remmiin mukaan. Jes, tosi hienoa, että istumme tällä aiheella täällä tänään. Mut hei, kuulijoista varmaan moni miettii, että mikä ihmeen, no Kiss My PIM herättää tietynlaisia ajatuksia, mutta ei se mitään, mutta mikä on PIM? Sehän tulee Product Information Management termistä ja kertokaa mulle vähän enemmän, että mistä PIMissä oikein on kyse? No joo, jos aloitetaan ihan yleisestä, niin tosiaan kun asiakkaille menee, niin yleisesti ottaen asiakkaat käsittää hyvin monella eri tavalla tuotetiedon hallinnan, eli tuotetiedolla ylipäätänsä käsitetään sitä koko tuotteen elinkaarta, eli siitä kun tuote syntyy, oli se sitten valmistavan teollisuuden tuotetta lähdetään valmistamaan, hankkimaan raaka-aineita, tai sitten jälleenmyyvän yrityksen tuote, jolloin tuote tulee tavaran toimittajalta. Eli siinä on 2 eri tapaa tosiaan, miten tuote lähtee elämään. Mutta ehkä PIMillä mä voisin sanoa sille, että sillä tarkoitetaan niin kuin kaupallisen tuotetiedon hallintaa. Eli sitä, miten tuote halutaan myydä tai markkinoida asiakkaalle. Eli asiakkaalle tarjotaan tarvittavat tiedot tietyllä ajan hetkellä kanavassa X, niin tarvittavat tiedot ostopäätöksen tekemiseen. Eli on olemassa rikkaat tuotetiedot myynnin ja markkinoinnin tuoksi kaikkiin eri kanaviin. Oli sitten digitaalista tai fyysistä kanavaa tarkoittava niin kuin kanava, missä tuotetietoa halutaan hyödyntää. Niin mä sanoisin, että siinä on jonkunlainen asiakas touchpointti olemassa sellaisessa tuotetiedossa, mitä PIMillä niin kuin perinteisesti tarkoitetaan. Tuotetietoa on ollut niin kuin erilaisissa formaateissa jo ihan valtavan kauan aikaa, mutta nyt kun me ollaan tämmöisessä kanavariippumattomassa maailmassa ja bisnestä tehdään oikeastaan siellä, missä asiakkaat on, niin ehkä tällainen perinteinen Excelissä tuotetiedon pyörittäminen ei enää toimi. Mutta mikä teidän näkökulmasta on ehkä se tärkein driveri siihen tuotetiedon ehkä tämmöiseen automatisoituun hallintaan? No, kyllä mä sanoisin ehkä ne niin kuin yrityksen prosessit siihen, että miten se tuotetieto saadaan, miten se rikastaa ja jaellaan niihin kanaviin. Ja tämä niin kuin single source of truth-ajattelu, eli kaikki tuotetieto on vain ja ainoastaan yhdessä paikassa, eli voidaan organisaatiossa luottaa, että se tuotetieto on aina oikein, se on kaikkien tarvitsevien saatavilla ja etenkin nähtävillä. Että tavallaan on niin kuin vain yksi paikka, koska perinteisesti, just niin kuin mainitsit tuon Excelin, niin sinne on kertynyt sähköposteista eri tuotealueelta niin kuin tietoja, ihan kaiken tyyppistä tuotetietoa, mutta se voi olla eri niin kuin sit siitä tarvitsijasta tai lähteestä riippuen. Niin tämä PIM niin kuin tarjoaa tavallaan sen uniikin
viestin sitten joka kanavaan, mikä pysyy sitten samana, tai samana joka kanavassa, että tota, se asiakkaalle se ymmärrettävyys siihen niin kuin säilyy. Eli tarkoitatko sitä, että jos ajatellaan, että meillä on vaikka yritys X, joka jakelee tuotetietoa verkkokaupassa, mahdollisesti mobiiliapissa, on ehkä jotain perinteisempiä katalogeja, on kassapäätteitä kivijalassa, niin näissä kaikissa se tarve on hieman toisistaan poikkeava. Kyllä, kyllä joo, ja sitten se, mut viesti ylipäätänsä voi olla samantyyppinen, tai sitten se brändin tai tuotteen viesti säilyy kanavassa toiseen, mutta toki niin kun eri kanavissa voi tarvita hieman erilaisia tietoja. Sitten, ja nimenomaan tämän avulla pystytään keskitetysti se tekemään niin, kyllä, että määritetään, että minkäkin tyyppinen tieto menee mihinkin kanavaan. Kyllä, juuri näin. Eli kanavakohtaista tiedonjakoa tarpeesta riippuen. Onko tuotetietohanke teidän mielestä enemmän liiketoiminnan vai IT-hanke? No kyllähän se ihan selvästi lähtee niin kuin liiketoiminnasta ja liiketoiminnan tarpeesta. Se on ihan selvä. Mutta totta kai ne kulkee hyvin vahvasti niinku käsi kädessä myöskin. Mutta perinteisesti siellä lähtee niinku tavallaan siitä tarpeesta ja kuten Jussi nosti esille, prosesseista. Eli oikeastaan se juuri syy, minkä takia tämmöiseen hankkeeseen yleensä lähdetään, on nimenomaan prosessien tehostaminen. Eli tuotetiedonhallinnasta näin yleisesti kun puhutaan, niin ne hyödyt voisi jakaa niinku tavallaan kahteen eri kategoriaan, eli mitä sä sillä tuotetiedonhallinnan ratkaisulla saat aikaiseksi, niin ne sisäiset hyödyt, eli siinä nimenomaan viitataan niihin prosesseihin tehostamiseen. Kerätään ne tuotedatat yhteen keskitettyyn paikkaan, siellä niitä rikastetaan ja sieltä ne pystyy sitten jakamaan eteenpäin. Sitten toinen osa siitä on nimenomaan se, mihin sitä tuotetietoa halutaan jakaa ja missä sitä niin kuin sitten hyödynnetään, eli nimenomaan asiakkaat eri kanavissa. Ja sitä kautta sitten, jos otetaan vaikka verkkokauppa niin kuin esimerkiksi, niin siellä pystyy sitten keskitetyn tuotetiedonhallinnan avulla varmistamaan, että se data on oikein aikaisesti saatavilla, se on ajan tasalla ja sitä kautta myöskin se palvelu tavallaan palvelee asiakkaita paremmin, palvelu tehostuu ja toivon mukaan myöskin se kumuloi sitten euroja ja konversiot ja muut kasvaa sitä kautta. Joo, niin kyllä se on niin kuin liiketoiminta lähtöinen ja vetonen selkeästi niin kuin BIM-hanke, mutta kyllä teknologia kulkee siinä hyvin vahvasti sitten rinnalla sen tarpeen mukaan, että sitten tietysti vähän eri teknologiat tukee erityyppisiä ratkaisuja ja sitten riippuu organisaatiosta, miten asioita halutaan tehdä, mutta käytännössä ne driverit on selkeästi liiketoiminnan tarpeita, mitkä sitä BIM-hanketta niin kuin edistää. Ja jos me mietitään vielä, millä tavallaan miten me yleensä näitä niin kuin hankkeita lähestytään, niin nimenomaan hyvin usein lähdetään niin kuin liiketoiminta edellä totta kai. Se on se tavallaan se keissi, se driveri pitää löytyä sieltä jostain. Mutta sen jälkeen niin totta kai aletaan kartoittamaan, mistä me sitä dataa niin kuin saadaan kerättyä, mistä eri lähteistä. Ja sitten nimenomaan keskitytään siihen, miten se koko rikastusprosessi lähtee siitä rullaamaan. Millä tavalla siitä rikastusprosessista, tai miten sen saa suunniteltua niin, että niitä tehoja tavallaan saa irti ja sitä kautta sitä säästöä ihan siihen niin kuin ajalliseen tai siihen, miten sitä aikaa pystytään säästämään ja sitten nimenomaan sit se viimeinen, eli mihin sitä jaetaan, mihin kanaviin ja sitä kautta sitten niin kuin lähdetään näitä hankkeita viemään eteenpäin. Okei. Mistä yritys sitten tietää, että tarvitsee PIMin? Mikä on sellainen, niin kuin sanoit, että on niitä tiettyjä drivereita, niin mitkä on ne tyypillisimmät driverit yrityksille ottaa tuotetiedonhallinta käyttöön? Niin, mä näkisin ehkä itse näin, että kyllä se niin kuin liittyy vahvasti niihin nimenomaan prosesseihin ja tehostamiseen. Eli jos sulla on vaikka niin kuin tavaran toimittajia 20 kappaletta, tai hyvin usein tyypillinen tilanne on se, että kerätään nimenomaan sitä dataa käsiin Exceleiden kautta, sähköposteista, kuten tässä puhuttiin aikaisemmin. Ja tavallaan se koko prosessi on hyvin manuaalinen. Mutta siitä löytyy nimenomaan tavallaan erilaisia työkaluja, joiden kautta tätä voidaan tehostaa. Ja tavallaan tämä on niin kuin yleensä semmoinen niin kuin ensimmäinen
iso hyöty, mikä yrityksissä yleensä nähdään. Mutta toki niin kuin sen ympärillä on paljon muutakin, mitä pystytään sitten kehittämään. Mutta tämä on yleensä semmoinen tyypillinen niin kuin tilanne. Ja sitten vielä se, että kun mennään eri kanaviin, esimerkiksi mobiilisovelluksiin, verkkoon, muualle, niin jos ei keskitettyä tuotetiedonhallinnan järjestelmää ole olemassa, niin hyvin usein on tilanne myöskin se, että joudutaan tavallaan sinne kanavaan lähteä muuttelemaan esimerkiksi sitten tuotetietoja, koska huomataan jälkikäteen, että hei, koska on ollut manuaalinen prosessi siellä taustalla, että nyt ne tiedot ei ole oikein siellä verkkokaupassa ja sitten joutuu käsin lähteä korjaamaan. Ja tavallaan siitä tulee vähän semmoinen tai on semmoinen jonkinlainen sekametelisoppa, joka ei kontrolloitu. Että tämä niin kuin tuo tavallaan nimenomaan prosessien tehostaminen, niin se on ehkä yksi semmoinen iso yksittäinen syy, joka yleensä niin kuin tavallaan vaikuttaa siihen, että tämmöistä hanketta lähdetään viemään eteenpäin. Tai sitten asiakas kokee, että tuotetieto on vaan kerta kaikkiaan niin hajallaan erilaisissa järjestelmissä. Tyypillisesti tosiaan toiminnanohjausjärjestelmässä, eli ERPissä on aika paljon teknistä tietoa, logistista tietoa ja niin kuin tämän hinnan muodostaminen on hyvin tyypillisesti siellä. Sitten taas Excelissä voi olla tavarantoimittajalla tulleita vaikka myynnillisiä argumentteja tai muita niin kuin tämmöisiä markkinoinnillista tietoa. Sähköpostissa voi olla erinäisiä niin kuin dokumentteja, PDF-liitteitä, käyttöohjeita, voi olla liittyä videot, kuvat, kaikki tällaiset. Ne on todella hajallaan niin kuin siellä koko yrityksen infrassa, että on sähköposteissa levyjen kulmilla just liitteenä tallennettuna johonkin. Ja sitten se on hajallaan, sitten kun on oikea tarve käyttää tätä tuotetietoa jossain kanavassa, niin sitten kukaan ei loppujen lopuksi tiedä, että missä se sijaitsee. Just näin. Niin se on se toinen hyvin tyypillinen, mistä voidaan lähteä aina niin keskustelemaan. Että kyllä. Joo, ja mä lisään tuohon vielä sen, että kun ajatellaan ihan puhtaasti, että ketkä yrityksessä yleensä tuotetietoa ylipäätänsä tarvitsevat. Yrityksessä on aina eri rooleja, niin tuotetietoa yleensä tarvitsevat siis lähes kaikki. Eli siellä on mukana markkinointi, siellä on mukana myyntiä, IT tietysti jollain kulmalla aina mukana. Eli eri tyyppiset roolit tarvitsevat tuotetietoa. Ja silloin kun tuotetieto ei ole keskitetysti yhdessä paikassa, niin se on tosi monimutkaista ja työlästä sitten kaivaa sitä tietoa jostain. Ja sä et voi koskaan olla varma, että se on just se tieto, mitä sä satut saamaan, että se on ajantasalla ja oikein. No pärjääkö tänä päivänä yritys ilman tuotetiedonhallinnan järjestelmää? Se riippuu hyvin paljon yrityksen koosta ja sanotaan ehkä tuotemäärästä ja kuinka monimutkaisia ne tuotteet on. Vaikka olisi niin kuin 5 perustuotetta yrityksellä, mutta niissä olisikin vaikka huima määrä niin kuin variantteja, eli niin kuin muunnoksia siitä kyseisestä tuotteesta. Että jos mennään vaikka niin kuin variantteen ja vaikka sitten useampaan 100, niin sit sanotaan, että se voi ollakin ehkä helpompi käsitellä niin kuin järjestelmässä. Et riippuu hyvin, että minkä tyyppisiä ne tuotteet on ja kuinka kompleksisia ne on. Mutta aika nopeasti kyllä tullaan nykypäivänä siihen, että kyllä niin kuin BIM-järjestelmä tuo selkeitä niin kuin hyötyjä siihen toimintaan. Joo, komppaan kyllä tuossa, että ei, totta kai se vähän tapauskohtaisesti, mutta sitten kun tavallaan tarkastellaan tätä myöskin, puhuin tuosta aikaisemmin, että prosessit tehostuu todella paljon, niin tavallaan siinä on myöskin yritysten hyvä miettiä ja jollain tavalla ehkä mitata, että kuinka paljon aikaa siihen manuaaliseen työhön menee. Ja sillekin on aina olemassa tietysti jonkinlainen hintalappu. Ja sitten versus se, että olisi jonkinlainen keskitetty tuotetiedonhallintajärjestelmä ja tietysti mitä se sitten maksaa. Et hyvin usein kun lähdetään näitä avaamaan ja keskustelemaan ja katsomaan, että mitä ne pitää niin kuin ihan oikeasti sisällään, niin aika nopeasti päädytään kyllä siihen, että tämmöiselle vaan niin kuin löytyy tarvetta ja se on järkevää. Tarvitseeko tuotteella olla aina fyysinen tuote, kun puhutaan tuotetiedon hallinnasta? Varmasti kuulijoista moni voi samaistua siihen, että vähittäiskauppa hyvin tyypillisesti tarvitsee tuotetietoa, koska niitä tuotteita on valtavan paljon ja varianssia on paljon. Mutta entä sitten palveluyritykset tai vaikka teollisuus, joka on enemmän siellä prosessipuolella? Miten te näette tuotetiedon hallinnan tarpeen siellä? Kyllä entistä enemmän tosiaan palveluyrityksetkin lähtee ihan niin kuin tuotetiedon hallinta maailmaan, koska palvelu on tuote siinä, missä fyysinenkin tuote, mutta eroaa tietysti attribuuteiltaan jonkun verran, että ne niin kuin tuotteen speksit on hieman erilaiset. Eli jos vaikka myydään
vaikka parturi- ja kampaamopalveluita, niin siinähän myydään niin kuin aikaa, käytännössä sen ammattilaisen aikaa, jolloin sitten täytyy tietysti olla se saatavuuspuoli kunnossa, mutta se tuote itsessään on kuitenkin sen asiakkaan ostama se aika, minkä se sit siinä saa ja se palvelu. Eli voidaan tuotteista niin kuin ihan yhtä hyvin, kun vaan tiedetään ne attribuutit, mitkä niin kuin, millä se palvelu tai mistä se rakentuu käytännössä. No mites sitten, jos mietitään vähittäiskauppa, tukkukauppa, teollisuus, varmasti ihan tyypillisimmät tuotetietoa erityisesti hyödyntävät toimialat. Tuleeko jotain muita mieleen, sellaisia ehkä epätyypillisempiä, jotka tätä voisi hyödyntää? No, sanon, jos niin kuin teollisuudessa, jos mietitään niin kuin kompleksisia tuotteita, mikä tuote sisältää vaikka satoja tai jopa kymmeniä tuhansia komponentteja, pienempiä komponentteja parhaimmillaan, niin siinä tietysti tullaan niin kuin tiettyihin haasteisiin PIM-prosessien kannalta, eli mikä on oikeasti se tuote, mikä on niin kuin kokoelmatuote. Ja se täytyy aika tarkkaan miettiä, että siitä saadaan niin kuin tehoja aidosti irti, mutta siellä etenkin, niin kuin vaikka he aina perustelevat, että heillä on PLM-järjestelmät, on PDM-järjestelmät olemassa, mitkä niin kuin tietysti käsittelee sitä valmistusta, mutta sitten kun tullaan siihen myynti- ja markkinointivaiheeseen, niin tietääkö kaikki sitten siellä puolella, että mitkä niin kuin esimerkiksi osat, varaosat sopii sitten yhteen niiden niin kuin lopullisten tuotteiden kanssa, niin PIM tuotaa sitten merkittäviä niin kuin lisäetuja sinne puolelle, eli voidaan rakentaa niin kuin myynnille tuoksi vaikka just asiakaskohtaisia niin kuin katalogijuttuja, missä kaikki nämä komponenttien ja osien ja lopullisten niin kuin valmiiden tuotteiden niin kuin yhteensopivuudet on kaikki kunnossa, jolloin sitä ei tarvitse kenenkään manuaalisesti muistaa, että nämä tuotteet niin kuin sopii keskenään. Et ei tarvitse olla semmoisia niin kuin vain ainoastaan uniikkeja yksittäisiä tuotteita, vaan niin kuin tuote voi myöskin käsittää alakomponentteja, mistä se lopullinen tuote sitten koostuu. Et se on niin kuin ehkä teollisuudessa eniten se, mistä se hyöty tulisi nimenomaan sinne myynti- ja markkinointipuolelle, jotka niin tuosit sille loppuasiakkaalle selkeitä hyötyjä myöskin, mitä voidaan PIMin kautta tarjota. Eli jos ostan vaikka paperikoneen, mikä sisältää kymmeniä tuhansia eri muita osia, mitkä on omia tuotteitaan, niin jos mä tarvinkin varaosia tai tarvin jotain muita täydentäviä tuotteita, mitkä liittyy sen toisen tuotteen käyttämiseen, niin siinä PIM tuo niin selkeitä lisähyötyjä esimerkiksi just valmistavassa teollisuudessa. Mm. Ja perinteisesti just että se B2B-puoli kasvaa koko ajan maailmalla hirveätä vauhtia just PIMin maailmassa, koska sen kuitenkin se myynnin ja markkinoinnin tarve kasvaa ihan sen takia, koska nykyään pelkkä tuote ei enää myy itse itseään. Joo, siis just näin, ja palaan tuohon valmistavaan teollisuuteen vielä, siis muita hyötyjä. Jussi viittasi tuohon, että voidaan yhdistellä eri komponentteja, eri osia keskenään. Sitten mitä moni käyttää tänä päivänä, niin pystyy tuomaan esimerkiksi räjäytyskuvia ja niistä tavallaan koko sitten semmoisen jonkinlaisen kombinaation, joka sitten muodostaa yhdessä jonkun tuotteen. Ja tämähän on nimenomaan tosi hyvä työkalu sitten varsinkin myyntipuolelle, kun jotain tuotetta lähdetään myymään. No mitäs sitten, tuossa tuli mainittua PDM ja PLM, jotka on valmistavan teollisuuden hyvin usein käyttämiä ratkaisuja, Product Data Management ja Product Life Cycle Management, niin PIM ei ikään kuin ole korvaamassa niitä, vaan on ikään kuin ehkä putken jatke niin sanotusti sieltä itse niin kuin perusdatasta, elinkaaren hallinnasta, sitten siihen myynnilliseen ja markkinoinnilliseen tietoon. Joo, kyllä just näin, että näissä kahdessa aikaisemmin mainitussa järjestelmässä, niin niissä ei ole sitten taas niin kuin ihan puhtaasti myynnin ja markkinoinnin tukeen tarkoitettuja ominaisuuksia. Eli tosiaan PDM ja PLM-järjestelmiin ne taklaa nimenomaan just tuotannollista puolta siitä tuotteesta. Eli kaikki niin kuin raaka-aineluettelo, tämä bill of material -tyyppinen ajattelu, reseptiikka etenkin ruokapuolella, mitkä on hyvinkin tärkeitä, niin ja se ruoan tuotannossa esimerkiksi niin kuin tarvittavia ainesosia ynnä muuta, niin sitä ei perinteisesti tosiaan PIMissä hallita, vaan se keskittyy sitten sinne niin kuin nimenomaan just siihen sen putken, niin kuin sinne, miten se tuote saatetaan asiakkaalle, mitkä on ne myyntiargumentit, ja että se asiakas osaa ostaa oikean tuotteen, mutta se ei niin kuin liity siihen valmistavaan puoleen mitenkään. Joo, jos ajatellaan nimenomaan PLM, PDM-maailmaa, niin siellä se data on tarkoitettu ihan eri käyttöön. Se on käytännössä raakadataa, mutta sitten PIM-järjestelmällä
niin siellä nimenomaan tulee tämä kaupallisuusaspekti vielä mukaan, eli millä tavalla se data halutaan sitten jalostaa niin, että sitä on kiva jakaa sitten eteenpäin eri kanaviin tässä on nostettu, mutta myöskin sitten vaikka myynnin käyttöön, markkinoinnin käyttöön. Et on tavallaan niin kuin, on hyvä erottaa se, että ne on niin kuin, se data sinänsä joo, on niin kuin olemassa ja samasta tuotteesta, mutta se data vaan on niin kuin tavallaan kahteen eri käyttöön niin kuin olemassa. Mutta totta kai ne kulkee käsi kädessä. Kun sä lähdet valmistamaan jotain tuotetta, sä tarvit tietyt tiedot, se raakadata syntyy, mutta sitten PIMin kautta sä nimenomaan jalostat sitä eteenpäin niin, että sä pystyt sitä fiksulla tavalla näyttämään sitten eteenpäin ja niihin tavallaan niihin kanaviin, niihin tarkoituksiin, mihin haluat sitä sitten ikinä käyttääkään. Ja tuosta päästään siihen, että jos esimerkiksi me ollaan niin kuin valmistavan teollisuuden yritys tai mikä tahansa tuotteita valmistava yritys ja meillä on paljon jälleenmyyjiä, niin se taas, että se, mitä valmiimpaa se tuotetieto on heidän myynnin ja markkinoinnin tueksi, niin sitä paremmin me palvellaan taas niin kuin heitä myymään meidän tuotteita jatkossa. Ja nykypimeissä on se trendi, että nykyään markkinapaikathan on nostanut hyvin paljon päätään, niin saadaan niin kuin tuotetietoja hyvin valmiina näihin markkinapaikkoihin tai sitten just jaeltua se niin kuin näille jälleenmyyjille jo valmiiksi niin kuin myytävässä muodossa se tuotetieto. Eli se on niin kuin myöskin tässä B2B-maailmassa hyvä ymmärtää, että mitä enemmän me autetaan näitä jälleenmyyjiä sitä jakeluverkostoa myymään niitä meidän tuotteita laadukkaalla tuotetiedolla, niin sitä helpompi heidän on oikeasti myydä niitä tuotteita ja suositaan niin meitä toimittajana. Kyllä, eli se on ihan selkeästi kilpailuetua tuova Kyllä. elementti. Nyt jos ajatellaan vielä, palataan siihen PIMin niin kuin, tavallaan perusprinsiippeihin, niin jos piirretään kuulijoille nyt tämmöinen kuva niin kuin verkkokalvoille, että PIMi on ikään kuin siinä keskellä, vasemmalla puolella on sisään tuleva tuotedata, joka voi tulla tavaran toimittajilta, se voi tulla omasta tuotantoprosessista, just näistä BDM-PLM-ratkaisuista. Se hallinnoidaan keskitetysti. Esimerkiksi tuotepäälliköt tai muut ikään kuin tuotteista vastaavat niin pystyvät hallinnoimaan, rakentamaan erilaisia prosesseja tuotetiedon laadulliseen tarkastukseen, rikastamaan, tuomaan kuvia, tekstiä, muuta tällaista markkinoinnillista dataa. Ja sitten sitä voidaan jaella tosiaan erilaisiin kanaviin, on se sitten verkkokauppaa, mobiilia, tosiaan niitä kassoja, oikeastaan mitä tahansa, katalogeista lähtien. Ja sitten toisaalta voidaan jaella sitten sinne jälleenmyyntikanavaan, markkinapaikkoihin. Eli tuotetieto tosiaan on siellä keskiössä ja mahdollistaa aika niin kuin valtavan niin kuin himmelin, jonka kautta tämä kaikki tehostuu. Kyllä, joo, näin se on niin yksinkertaisesti selitettynä ja avattuna tosiaan, että PIMiin tuodaan tietoja ja sieltä viedään jalostettuna tuotetietoja ulos sinne, missä niitä tarvitaan. Joo, ja yksi tavallaan pointti vielä mitä tässä vois nostaa esille, on se, että et sitten siinä vaiheessa, kun sulla on se tuotetieto keskitetysti yhdessä paikkaa, niin tavallaan vähän tuohon, mihin Jussi otti tuossa kiinni, että tuoda tavallaan lisäarvoa esimerkiksi just B2B-puolella niin kuin asiakkaille niin, että he saa valmista dataa jo sitten niin kuin hyötykäyttöön, niin just tämä, että sitten kun sulla on se data keskitetysti yhdessä paikassa ja sä tiedät, että se data on oikein, niin tavallaan sitten sen jälkeen, sitten sä pystyt alkaa nimenomaan miettimään, että mitä mä tällä datalla voin tehdä, mitä hyötyjä ja mitä palveluita mä tästä pystyn niin kuin alkaa rakentaa niin, että mun asiakkaat siitä hyötyy, jälleenmyyjät, myynti, ihan tavallaan ketkä vaan. Et sitä kautta sä pystyt ihan aidosti alkaa digitalisoimaan sitten sitä sun liiketoimintaa ihan eri tavalla, kun että se olisi kauhean manuaalinen prosessi. Kun se pohja on kunnossa, niin tosiaan hyvin monimuotoiset tekoäly, täydennetyn todellisuuden ratkaisut tulee sitten niin käyttöön sen jälkeen, mutta tosiaan kaikki lähtee siitä, että se data ja tuotetieto on laadukasta, se on oikein, ja sillä aidosti voidaan palvella näitä muita tarpeita. Mä palaan vielä tuohon markkinapaikkaan, koska nyt Amazonin tulosta Pohjoismaihin ja Suomeen on puhuttu paljon, ei se nyt ihan hirno, näkyy se täällä, mutta ei ehkä siinä määrin kuin sitä on pelätty, mutta voiko Amazon olla yksi markkinapaikka, johon esimerkiksi suomalainen
yrittäjä voi ajella omaa tuotteistoa myyntiin Pimin avulla. Joo, kyllä Amazon on yksi niistä isoimmista, tosiaan, mihin on valmiita yhteyksiä olemassa hyvinkin monesta Pim-järjestelmästä. Ja lähinhän tällä hetkellä on Saksassa Amazon.de, mihin hyvinkin moni suomalainen yritys on lähtenyt kokeilemaan niin kuin sitä paljon isommassa markkinassa, mitä taas kotimainen markkina. Ja pystyy testaamaan se tuotteen toimivuutta jo siinä, ja se on kohtuu lähellä kuitenkin niin kuin logistisesti ajatellen. Että eli aika niin kuin pienellä riskillä voi lähteä kokeilemaan, että lentääkö se oma tuoterepertuaari myös kansainvälisesti. Kyllä. Ja ilmeisesti näitä ikään kuin markkinapaikkaovia saadaan sitten auki Pimin avulla useampiakin. Joo, kyllä siinä vaan taivas rajana sitten, että haluaa sitten länteen tai itään mennä, niin isoja globaaleja markkinapaikkoja on tarjolla kyllä, ja niihin on hyvät yhteydet olemassa. Ja onko niin, että markkinapaikka tai tämmöinen niin kuin kyky jaella markkinapaikassa tuotetietoa, niin se on erityinen driveri Pimin käyttöönottoon tuolla meren toisella puolella, eli Jenkeissä? Joo, kyllä siellä käytännössä, mitä on itse siellä näitä PIM-keissejä, mihin on tutustunut, niin siellä käytännössä jokaisessa niin kuin asiakaskeisissä on toi, niin kuin markkinapaikka automaatio olemassa siinä PIM-ratkaisussa. Ja luontaisesti ilmeisesti Euroopassa sitten kieliversiot ja valuutta ja aika moni muu tämmöinen lokalisoitava asia on iso vaikutin. Joo, Euroopassa on tyypillisesti tosiaan aika pirstaloitunut markkina, koska valtiot on hyvin pieniä ja kaikilla on melkein oma kieli. Käytännössä enemmän. No nyt tietysti yhteisvaluutta euro tuo siihen valuuttaan sitä helpotusta, mutta tuotetiedot voi vaihdella hyvinkin paljon lokaalisti käytännössä. Ja sen takia se iso markkinapaikka, niin kuin yhteys ja tuotetiedosto on ehkä Euroopassa tyypillisesti puuttunut, ja täällä ollaan keskitytty enemmän niin kuin printtipuoleen, just katalogien tekemiseen alueittain enemmänkin kuin sit siihen, että saataisiin niin kuin tuotteet globaalisti jokin isoon markkinapaikkaan. Se on tietysti niin kuin Amazonilla on Britanniassa ja Saksassa on nämä isot alustat, mutta nämä muut niin kuin markkinapaikat on aika lokaaleja itse asiassa. Joka maassa on tämmöisiä niin kuin eri tarkoituksiin käytettyjä markkinapaikkoja, sitten, mitkä on niin kuin hyvinkin sille markkinamielessä pieniä. Mutta sitten vielä tultiin tuohon vähän, sivuttiin käännös- ja lokalisointipuolta, niin yksi hyvä tavallaan asia tiedostaa myöskin tuotetiedonhallinnasta on se, että on olemassa hyvin paljon valmiita lisäosia myöskin, jotka tukee nimenomaan käännöksiä ja lokalisointia näin yleisesti. Eli jos ajatellaan, että olet globaali toimija esimerkiksi 20 eri kielellä, niin käytännössä se tarkoittaa, että sun tuotetiedot täytyy olla mielellään 20 kielellä käännetty ja että ne on oikein. Ja tavallaan tuotetiedonhallinnan ratkaisu tuo tähänkin helpotusta, eli se riittää, että sulla on käytännössä tuotetiedot olemassa yhdellä kielellä ja sitten erilaisien lisätyökalujen avulla sä pystyt ammattikääntäjille lähettää tuotetiedot, jolloin se tieto prosessoidaan ammattikääntäjien avulla ja he lähettää sitten valmiit käännökset sulle takaisin tuotetiedonhallinnan järjestelmään. Ja taas kerran niin hyvin tehokas prosessi, joka säästää paljon niin kuin, tavallaan aikaa ja vaivaa. Ja tämän jälkeen niin tuotetiedot on valmiit jaeltavaksi kaikkiin näihin 20 eri maahan sitten. Ja voiko olla jopa niin, että jos sulla on joku vakio kumppani siellä niin kuin sisällöntuotannossa, kieliversioissa, niin heille voi antaa accessin, jolla he pääsevät nimenomaan tekemään sitä omaa työtään suoraan sinne järjestelmään tietyillä rajauksilla. Joo, tämäkin on siis mahdollista. Tämä on aina vähän tietysti tapauskohtaisesti katsotaan ja punnitaan, että miten se on järkevää taas kerran tehdä. Mutta tämmöinenkin vaihtoehto on olemassa ja käytössä kyllä monella yrityksellä tänä päivänä. Okei. Hei, sitten vielä oikeastaan loppuun, niin kun tuotetietojärjestelmää sitten lähtee kartoittamaan, niin mistä sitä tietää, kun tarjontaa aika paljon, erilaisia toimijoita, teknologioita, niin mekin edustetaan Inriveria ja Akeneoa ja Informatikaa, ja sen lisäksi on ihan valtava määrä myös muita, niin mistä lähteä liikenteeseen? Mikä olisi teidän niin kuin neuvo tähän? No hyvä, itse mitä on paljon asiakkaiden kanssa suosin, on tämmöinen niin kuin teknologia-agnostinen, eli teknologian riippumaton niin kuin esiselvitys niistä liiketoiminnan tarpeista, millä päästään aika syvälle jo niihin prosesseihin, että miten niitä voitaisiin niin kuin PIM-järjestelmällä ylipäätänsä tukea. Ja sitten menemättä liikaa niin kuin teknisiin yksityiskohtiin siinä esiselvityksessä, niin päästään sitten siihen niin kuin
teknologiasuosituksiin sitten lopputulemana, että mitkä sitten niihin tarpeisiin ehkä sopisi parhaiten. Koska, niin kuin Minna sanoit, niin on monia eri teknologioita markkinoilla ja tavallaan todella vaikea haarukoida sieltä ehkä yhdellä tai kahdella silmäyksellä, että mitkä niin kuin oman yrityksen sopisi. Ja nimenomaan tällä lähestymistavalla pystytään hahmottamaan ja kartoittamaan, että mitkä ne omat tarpeet on. Ja sitten tosiaan niin eri teknologioita on eri tarpeisiin, että löytyy kevyempiä ratkaisuja, sitten löytyy teknologioita, jotka soveltuu ehkä paremmin johonkin mid-markettiin ja sitten ihan siitä ylöspäin. Mutta tämmöisen lähestymistavan kautta nimenomaan päästään aika pitkälle jo ja tavallaan saada kiinni siitä, että mitkä voisi siihen omaan yritykseen tarpeisiin sitten sopii parhaiten. No, miten pitkään tämmöinen esiselvitys kestää? Ja ylipäätään, niin kuin jos mennään siitä vielä vähän eteenpäin PIM-hankkeena, koska tietojärjestelmähankkeet yleensä koetaan aika pitkiksi, niin kerrotteko te vähän tyypillistä niin kuin PIMin esiselvitys kautta sitten ihan itse hankkeen kestoa? Tyypillisesti tämmöinen niin kuin esiselvitys, niin se ei kestä montaa viikkoa. Siinä on muutama niin kuin tämmöinen puolen päivän työpaja asiakkaan kanssa, asiakkaan liiketoiminnan ja näiden muiden sidosryhmien kanssa, ketkä vaan tuotetiedon kanssa on tekemisissä. Niin, oikeastaan asiakkaan aikataulun mukaan muutama viikko, kun nämä työpajat saadaan pidettyä ja dokumentointi niin kuin tehtyä. Ja sitten siitä siirrytään itsessään, niin kuin, että jos mietitään PIM-hanketta ihan implementointia, niin siitä tietysti sitten esiselvitys ei ehkä vielä aina niin kuin riittäviä väitä siirtyä suoraan siihen implementointiin, mutta sitten tiettyjen niin kuin teknisten tarkennusten kautta voidaan sitten siirtyä niin kuin lähemmäksi sitä hanketta. Joo, ja sitten jos mietitään sitä niin kuin hankkeen tyypillistä pituutta, se taas lähtee vähän siitä, että mitkä ne tarpeet on. Mutta puhutaan yleensä semmoisesta 4-5 kuukaudesta, että siinä ajassa yleensä se hanke saadaan vietyä maaliin ja otettu järjestelmä käyttöön. Okei. Mä luulen, että tämä varmasti antaa niinku ideaa siitä, että miten isosta kokonaisuudesta, ettei puhuta mistään valtavasta tietojärjestelmähankkeesta, vaan ehkä enemmän liiketoimintaa niinku järjestelmän avulla kuntoon laittavasta kokonaisuudesta. Kyllä, ja projektiryhmä tosiaan tyypillisesti toimittajan puolelta on käytännössä niin muutama henkilö. Eli tämä ei ole mikään sellainen massiivinen projekti, vaan hyvin ketterästi läpivietävä niin kuin, liiketoiminnan projekti, jolla tietysti otetaan uusi järjestelmä käyttöön, mutta saadaan etenkin ne liiketoiminnan niin kuin ne tarpeet sit sieltä täytettyä, mitä on esiselvityksessä noussut esille. Mutta ehkä lopputulemana massiivisia hyötyjä sitten liiketoiminnalle. Kyllä, hyötyjä ja etenkin mahdollisuuksia sitten, että nämä kehittyy koko ajan kuitenkin nämä ratkaisut. Niin. Just näin. Ja oikeastaan näistä massiivisista hyödyistä tulee meidän slogan Kiss My PIM, eli tärkeä ja rakas asia, jota pitäisi vaalia, eli tuotetiedoista pitää huolta ja sitä kautta tarjota omille asiakkailleen parempaa palvelua. Kiitos herra. Hyvä keskustelu. Kiitos. Kiitos, että kuuntelit Rakkaudesta digiin podcastiamme. Anna meille palautetta ja toivo juttuaiheita lähettämällä sähköpostia rakkaudestadigiin@soltech.com. Kuullaan taas.